HK Open, mikä tää on? Kevät 2026. Joo. Ja ollaan tässä jossakin. Ei paljasteta sijaintia, mutta ollaan. Niin lähdetään kokeilemaan, että miten tuolta lähtis nyt tulee sitten risuja. Päivitellään sitten tähän klipille sitä pitkin viikonloppua. Se on juurikin näin. Joo. Yksi kisaaja puuttuu vielä, se osallistuu sit vasta huomisaamulla, kun lähdetään seuraavaan paikkaan. Joo. Mennään mysteerilokaatioon. Se ranneaika näyttäisi nyt ton verran. Niin parikymmentä minuuttia tässä pitää vielä odotella, niin sit päästään nakkaamaan tämmösiä ihan uusia vieheitä. M.Lures M.Lures 2026 käsin tehty. Tilauksesta valmistettu. 17.54 ja hölinät on käynnissä, niin kohta mennään. Siellä on. Pannaanko tosta viehettä veteen? Ois kyllä kova, jos näin ekalla heitolla purisetin kiinni. Nätisti lentää. 18.51 ja nollataulussa ei olla nähty kalaa, paitsi valokuvissa ja joo. No keli on kohillaan, hupparis pärjää hyvin. Ei auta kuin jatkaa vaan koko ajan. Ehkä se 3 päivän päästä on jo 2 kalaa. Sieltä lähti. Sieltä M.Luresi uutta värivalikoimaa vähän testille taas. Voi laittaa IG-linkin tuohon bioon sitten, niin päästä sieltä kattoo millaisia vieheitä sieltä Maxilta löytyy. Tilauksesta tulee tehdä niitäkin. Mut hyvin lentää. Little Mama Glide. Nolla 30 siimalla. Tisti lentää. Sieltä tuli varteutettavaa kysymys, pääsenkö videolle? Ossi. Joo. Ei saatu kalaa vieläkään, kello siinä 19.30 ja lähdetään kohti uusia pettymyksiä. Onko? Nyt on aurinkolasitkin haavissa. No niin. Huita ali, jos on paha. Ei noita ole. Ei se niin iso ole. Kelaa sä ite sisään. Tää aivan syttelee vielä. Ja anna mennä vaan. On hyvin luukku. Ota vaan tähän. Anna tulla. Ihan yllä vielä. Perään. Nyt! Ei tarvitse. Ei juman kautta. Onneksi on vartta haavissa. Sieltä tuli. Onks mun rekki päällä? En mä tiedä. On. 0042. Jumalauta. Rekkikin on päällä vielä. Sieltä tuli eka kala. Lait siihen. Ei jää. Jumalauta 2-3 senttiä jää. Seis hakas. Komea. Tosi tyylikäs. Ja sit lähtee jatkaa matkaa. Hienoa oli vaikka vähän pieni. Ei riitä. Joo, ei muuta kuin uutta putkea. Mut uusi aavi toimitteli kyllä hyvin. Saatiin sillä ihan hyvä setti. Mut joo, 80 senttiä on alamitta, niin toi riitti 7-8 tällä hetkellä.
Uutta putkea. Joo, seuraava heitto. Joutsenia. Oi. Kelit on kohdalla. On. No hyvin paljon kontrastia kun kattoo tonne tonne mantereelle päin, niin siellä tulee ihan vettä rankasti ja ukkosta. Tässä paistaa ihan aurinko tälleen kivasti. Ei millään tasolla huono. Vielä kun kalaa saatais. Onnilla on nyt se yksi siellä plakkarissa. Tätähän pitäisi nyt vähän saada sitä actionia. Sieltä kaivetaan. No joo. Ei sitä ei pääse mihinkään. Toivotaan, että saadaan jotain vielä. Ei mene ihan farssiksi koko homma. Nyt ruvettiin puhumaan asiaa. Kyllä on ok. Tulee ihan pulkkana. Niin, aika pienen näköinen silloin. Se voisi olla, että se voisi olla isompi jossain houlissa. Tuu vaan tuohon. Ei kyllä laudalle riitä. Ei laudalle riitä, mutta kalaa on kalaa. On. Ota nyt sille Jerkki suussani videoon. Me voidaan ottaa pönöt sitten myöskin. Tehdäänpä niin. Ja sit ei. Ota hanska jos tarvii. Joo. Ja se nyt sotkis sitä tohon haaviin. Kamera poissa tuolta noin. Siellä on. Joo. Sieltä tuli meikäläisen eka. Ei ihan päässyt mittalaudalle vielä. Laitetaan tosta. Poika uima. Nätisti lähti. Kyllä se siitä.
22.20 ja sovitaanko, että päivä oli meidän osalta nyt paketissa. Niin päästään nukahtamaan välissä ja huomenna otetaan uusi rupeama. Aamulla olisi idea lähteä joskus 6 aikaa uudelle koitokselle. Katsotaan mihin mennään. Suunnitelmia on jo paljon, mutta saa nyt nähdä. Tosta vielä töpselit irti ja vehkeet nukkumaan. Joo, nyt on eka kalapäivä takana. Mä sain yhden 60-65 senttisen, ei mitottu. Stonni sai tossa noin 78 senttiset, se jäi vähän siitä mittalaudasta vajaaksi. Ei vielä ei olla niinku scoreboardilla tällä hetkellä. Otetaan auto tosta noin ja käydään riiposeen patti ylös. Sitten päästään saunaan ja grillaamaan. Ja sit nukkumaan. Ja aamulla uutta yritystä. Vehkeet kyytiin ja vetoja. Juuri näin, juuri näin. Keulamosa pysyy ja... Ja rokki soimaan. No. Kotiako? Joo, päivä puussa. Ja leipää tulee. Kello 5:02 ja tai päivä 2 aloitellaan tästä näin. Akut on latauksessa. Kalusto huolettu. Miehet huolettu. Ei väidentekovehkeetkin on pakattu kyytiin. Ollaan valmiina lähteä. Et sä lähde kalaan vai? Niin. Parempi vielä voi nukkumaan. Vittu kun on loiva ramppi. Vielä. Siinä on hyvä. Mitä vittua me nyt tehdään? Teemukin saapuu myös tolle eilen illalla. Niin Jep. päästään aloittelemaan tää päivä. Laitahan pata mörisemään. Laitetaan. Pystyykö joku... No ehkä mä saan tästä... Koilla mulla on kengät vähän kestää vettä. Katsotaan niin kohta. Ei vittu. Antaa snadisti löysää. Noin. Noin, sitten nyplästä. Ei älä nyppäse. Oi.
Siihen reteliparkkiin. Ei muuta kuin on the road. Joo, ideana olisi nyt lähteä sitten lasketaan koko päiväksi tuohon noin systeemiä. Kelihan on mitä mainioi. Kello 6.54 ja siellä olisi vehkeet vesillä, et ei muuta kuin lähdetään kalalle. Okay. On ihan hyvä. Pidä vaan nipus sinne. On hyvä, on tosi hyvä. Vie hyvin. On hyvä. Siellä päivän myötä. Aina vähän jumi. Ei sulla nähty vielä. On tosi hyvä. Jumalauta! Teemu, mä tuun siihen keulaan. Joo. Tuu perään, Teemu tulee perään. Nyt toi iso. On. Metrikala. Anna vielä vaan. Otetaan tähän keulaan se. Nyt tätä ei menetetä. Mut on hyvin luukus. Hyvin luukus. On. Otetaan siitä. Joo, älä nosta. Ai. Ja klipille. Ja sitten mulla on hanskat, mä operoin. Jumalauta, mikä mörkö. M.M. Lures toimittaa. Hanskat mulle. Ei mut väärät siellä, ne käytetyt hanskat. Kivan näköistä fisukkia. Jumalan kautta me saadaan tää ehjänä täältä. Nyt meinas lähtee. Sitten lauta esiin. Päivän avauskala siellä 96. Ihan kiva. On Ja uima. Ja uima. Sinne lähti. On se komeeta. No niin, saatiemme actionia tähän päivään. Jumalauta. Kummalle puolelle se tulee? Tulee tähän vasemmalle. Tää on muuten oikeesti aika kiva. Jumalauta. On hyvä. On iso. Ai jumalauta, mitä helvettiä Teemu, nyt pidä kiinni. Vaan vähän tänne. Päästkö tähän koneeseen? Toiselle puolelle Teemu. Pyörätä. Siitä ja... Kamaa. Siihen niin. Yes. Let's fucking go. Tarviiko kalan kanssa? Se on muuten syvällä. Sieltä päivän kakkoskala. Teemu otti 86. 86. Nyt on taustalla sitten 96 ja 86. Pidä kiinni. Näytähän tännekin sitä. Hienoa. Onko me? Päästetäänkö kaveri Päästä vaan. Ja sinne pyörä. Nätisti lähti. No nyt mä laitan tosta. Mikä fiilis? Onhan se hyvä. On se hyvä. Päivän kakkoskala. Eihän me ollaan ottaa kuin tunnin verran varmaan. No ei olla sitäkään oltu vielä. Pikkureilu tunti oltu. 2 kalaa. Mennään eteenpäin, ollaan hyvissä. Paikan vaihto. Vitu tästä. Nyt varmaan tonne Elisaareen seuraavaksi. Otat vähän Ois tulos. Ei oo iso, mutta... Hyvä, tosta varmaan päästä. Ei oo kyllä syvälläkään. On varmaan, ei riitä mitalle kyllä. Se on vaan leuasta näin kiinni. Tarvitset sä pihit? On muuten ikävän näköinen. Sarkomatosi sille, joo. Tosta aika kovaa tuumaa. Tarvitko pihit? Anna joo pihit vaikka ne. Noilla saa vapautettua vetää.
Tuo nää leuvut. On kyllä ikävän näköinen selkä. Mikähän sillä on? Ja pukseekeli. Onko se sarkomatoosi siinä? Toi sarkomatoosi. Vai onko sillä joku... Vittu kun tää on niin saatana alasta. Sarko mikä? Sarkomatoosi. Se on semmonen haukea. Aha. Kuulu. Noin. Sinnehän Se meni. lähti iloisesti. Tää nyt kuinka iloisesti, mutta... Kai me tostakin. Se tuli videolle, niin kai se lasketaan kalaksi. Joo, kala kuin kala ehdottomasti. Kyllä jos veneen vierestä vapauttaa, niin... Ottaako onni jujua? Joo. Eli onni jujua. Maissa pikku taukoja. Käytiin siis ihan vaan veskiseen. Lähdetään tästä jatkaa. Kyppi 54. Joo. Ei oo tullut sen enempää. Mut joo, vieheet pelaa ainakin ja kone toimii ja... Ei toimi. Ei oo kylmä. No ei oo. Mutta joo, otetaan paikan vaihtoa. Vähän aurinkorasvan levitystä pitää ottaa. Saadaan me vähän klipille näköjään kalaa. Itse asiassa en mä tiedä, pitäisikö tää mitata. Ei se niin iso kyllä. Ei toi ehkä oo. Ei sitten varmaan. Hauki ku hauki. Ei toi kyllä 80 senttiä on viimeinen. Ota vähän tänne päin, niin sieltä toimittelee. Aika ikävä. On ja ravistelee kuin mikäkin. Viimeinen 2 kurssua. Noin. Eka on irti ja... Avaas vähän sitä monttua. Ei vielä lähde. Olisiko sinkki ollut tänään kovassa? Annat sä se? Joo. Hanska. Hanska. Miten se oli tarjolla? Kinaavaa ja vedä se mulle tohon käteen. Kuulostaa sanoa. Saatana. Vähän valuttaa kaikenlaista. Se on aika syvällä tossa. Mutta öljypilassa. On kyllä komea värinen hauki. Onko pahasti se on kiinni? Se oli vaan koko kolmihaara oli tuolla luukussa. Niin. Siinä ihan komea kala. Pieni kuin mikään, mutta Ainakin elävä. saatiinpahan Klippendaalille. No. Ja lähti kuin hauki rannasta. 4, 1, 1. Pääsee miukupulloon. Pääsee miukua. Mikäs meillä on tilanne, pojat? Syömään seuraavaksi. Joo. Pieniä kaloja. Pieniä kaloja. Tilanteet. Henkilökohtainen kisa 4-1-1. Mulla on 4 ja Onnilla 1 ja Teemulla 1. Ja... Kortilla 2 kalaa. Käydään välissä syömässä ja sit jatketaan taas kalastusta. Katsotaan mihin sit eksytään. Noni, nyt oltais päästy tähän ja lokaatio on sama kuin vessatauolla ja käydään tulistelemassa vähän makkaraa syömässä ja jatketaan sitten uusin idea.
makkaranotkit aikaiseksi ja sitten evästetään. Ihan perustoimintamallin mukaan. Chilisulatejousto. Ei sisällä tuotesijoittelua tämä video. Nyt on Turun sinappi. Ja pari harmaata. Ja vissyvettä. Ja sitten, jos nälkä jää, niin konatuna. Mennään näillä. Tää hyvin palaa nuotti. No niin, ja ollaan hiiloksella sitten. Evät ois siinä. Mies tekee syömäpuikkoja täällä ja Onni rupesi destroijaamaan. Kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Noniin, tuo säppeet syöty. Joo, kyllä taas kelpaa. Lähdetäänkö jatkaa? Eikä me lähde. Siihen jäi kaikki siistiksi. Sitten lähdetään jatkamaan tästä näin. Niin voidaan ehkä saada vielä se kolmaskin korttikala tähän päivään. Joo, ei olla eväiden syönnin jälkeen saatu nyt vielä mitään. Kalaa vaihdettiin tossa vähän taktiikkaa, lähdettiin tonne ulospäin. Koettais nyt saada jotain. Tää on paikan vaihto. Lähdetään kokeilemaan. Voi olla vähän vaikeeta vielä nyt kun on päivä ja kuuma, mutta kokeillaan. Jos ei muut, niin pidetään lippu korkealla. Voi. Ollaan tultu ajassa eteenpäin taas. 18.02 näyttää kello ja ei oo tullut kauheammin mitään tapahtumia. Otetaan pieni taktinen sandwich tähän väliin ja sitten lähdetään vähän kokeilemaan jotain uutta. Ei auta vaikka kokeilemaan uusia vieheitä ja vaikka mitä, mutta ei auta. Sitten lähdetään kokeilemaan jotain muuta. Tossa on nyt se taktinen voileipä. 2 kerrosta ja kinkut juustot. Missä tää on kiinni? No niin, sieltähän me saatiin. No. Saadaan pönökuvat. Voi laittaa kotiin, että en minäkään jäänyt vaan. En minä jäänyt vapaatelineeksi. Juu, hyvähän se on. Minkä se nyt on se kuulutus? Pientähän se on, mutta on se kalaa. Se nostaa mieltä aina. Tää ei ollut sama kala. Joo, okei, se on eri. Tää on eri kala, kyllä se oli isompi se. Onko sulla luuri siinä jossain? Mulla on tossa jo. Onko sulla haavi? Joo.
No niin, ja vapautuksia. On the go. On the go. Se oli ihan kiva. Se räppäs sieltä kyllä aika vihaisesti. Se voi kato olla, että nyt kun rupee menee varjoon, niin ruvetaan saamaan. Ja tuli vielä klipille noin vapautukset ja kaikki. Ai et. Ei oo kauhean iso. Noniin. Joo, kirppo ei oteta haavia. Älä haava. Eikä se ole edes kiinni kunnolla. No ei. No. On tulla sinteille. No. No. Eihän tää oo siis kunnolla kiinni. Tää voi roikkua. Kohta meillä on ohjelmaa tässä. Annahan ne vähän järeemmäksi. Sehän se mitä ei ikinä saisi tehdä. Noin, sinne meni. Plup, plup. Tilanteita taas. Läjää lyhyet, on lyhyt. Onko pieni? On. No 60 senttiä. No joo. Otetaan pönöt kuitenkin. Rupeen perkaamaan sitä tosta Joo, sano sitten, otetaan koukusta irti. Arttu otti johtopaikan. Ja taas otti. 5-3-3. Siihen pinkkiin otti taas. Kyllä se vaan kannatti taas laittaa se sinne inekseen. Niin. Takkisukiteet. Vetästä. Mistäs mä nyt saan sen koukun tuolta? Hei, nyt rauhoitu. Voitko se katsoa tosta siitä kyljen mitalta, että onko se mistä? Kyllä mä sanon, että toi alkaa siitä. On, vittu kun tässä nyt tämmönen leikkiminen taas käynnissä. Oliko se isompi kuin se Teemun kala? Kyllä mä paan kintaat. Sen verta vittumaisesti tuolla. Eikä viittis nyt tahaa voi käsi. Sieltähän se tulee. Ei se ottanut ihan sieltä ruohikon vieressä. Se tuli vissiin perässä jonkun aikaa. Joo. Teemulla pirisee puhelin koko ajan. Onko? Ei oo. Mutta se joutuu toinen haavi kaivamaan. Mä selvitän tän uistimen vielä tästä haavista. Niin. Teemu soi puhelin koko ajan. Tai pirisee. Jollakin on paljon asiaa. Vittu kun se piti mennä sotkeen tää saatana verkko.
Saatiinhan se sieltä veke. No se lilluttaa vähän aikaa tossa. Haavissa. No joo. Pitäisikö meidän ottaa siitä nyt sitten? Saadaan vapauteltua pois. Mitä actionia? Otat sä nää lääkärit? Otat sä lääkärit? Hyvän näköinen kirppu tulee taas. Kaveri yrittää täällä näin. Nätisti läks. Kalastaa samaan aikaan, kun katsoo jumalauta formuloita. On se urheilumiehiä. Ajaa vielä venettä samaan aikaan. Multitaskäjä. Mä oon valmiina haavintaan. Antoi ainakin ihan kunnon iskun sieltä. Katsotaan mitä mä sain. En tiedä. No, käytetään laudalla. Kato. On. Älä karputa. On siellä. Nää. Otahan haavilla. 7-8 justiin. Ai. Varoittemme silmää. Katsotaan mitä. Ja kato. Ei, Kevennä vähän. Menikö silmää? Meni. Ota äkkiä pois ja käytetään No, laudalla. pinkillä on. Ettei se kuole. Sieltä. Ihan nättiä. Pinkillä tuli. Siitä niin. Ja läks ku Haukirannasta jälleen kerran. Ai, se oli jo lähellä. On. Ja taas tulee. Nyt voi olla hyväkin. Oisko kortti? On kortti. Ihan siinä taas. No en mä tiedä. Tiukalla menee. Menee tiukalle. Voi olla kisakalan näköinen. Anna mulla hanska, mä otan saman tien. Ja piikit. Itse asiassa mulla on piikit tuossa. Siinä on hanska. Jatka Teemu Savan nappelu. Sieltähän niitä. Se on tuossa. Se on 7 jotain. Ja millä tuli? Pinkillä tuli. Jälleen kerran uusi. Ja pannaan tosta uimaan. Potrapoika jälleen kerran. Nätisti lähti. Se on just se heitto, kun mä paan videon päälle, niin sitten ei tuu actioni. Tai sit on poikit tonne maalla. Poikittainen kattikamera. Joo. Aina kun menee joku huonosti, niin pitää pistää kamera poikki. Nyt on tuolla. Cut! Edittipöydälle terkkuja. Ja poikittainen 2 minuuttia jäähy. Cut! Ahan. Saavuttu. Ramppi siintää edessäin. Oliks hyvä päivä? Ihan jees. Joo. Kymmeniä. Niin, Käydään tuossa kaupassa sitten vielä hakemassa vähän evästä ja grillattavaa taas illaksi, niin päästään sitten syömään. Käydään nyt hakemassa autoa ja nostetaan paatti ylös.
pääsee about paikalle, niin pitää sitten liinat ympäri. Anna pikkasen löysää. Vielä vähän. Mitä on ne ruosteet? Sitten loppua. Hyvä ompi. Se on siinä. Se on siinä. Joo, ukko. Onks vene valmiina lähteä? Walk aroundi. Mun mielestä näyttäisi ihan valmiilta taas. Kyllä vaan. Tää lukko mikä ostettiin. No se ei kestänyt pitkään. Nonni. Vetää siihen vähän vedetä kun päästään himaan. Ja mennoksi. Aamu on alkanut. Päivä 3 ja 6.52 on kello. Lähdetäänpähän kokeilemaan taas vähän eri paikoista. Teemu kusella näköjään. Ja menoksi. Saatiin päivällä ekaa tapahtumaa. Ota ihan rauhassa. Älä vedä väkisi. Anna vaan väsy. On. Nyt ei saa päästä tarvitaan. Älä vedä väkisi. Älä vedä väkisi. Pistä vasta. Vai riittääkö sittenkään? Tiukalle menee. Tiukalle menee. Päivä aika kala. Siirajalo. Top. Pönöjä, niin otan tosta kalaa jatkamaan. Hyvänä vuotisen näköinen kala on kyllä. Valitsen tuon 447. Ja sinne lähti. Eli Se oli hyvä. ja mikä toimitteli? Tuo metsä perään, niin mä tuun haavaan. Mitäs sieltä tulee? Kyllä tää riittää. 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 Yes. Riittää. Pidä kiinni. Mä tuun vähän taaksepäin. Joo, peruuta. Tuo esille kala, jos se tulee tää. Tää on 9 kattoa. Ai. Vittu paras tulos HK-pys ikinä. Vittu. Antakaa hanska. On komia. On komia. On 90. Pidä haavista, ettei katsota. Joo, mä nappaan sen. Onks sun piit? Ei oo pistää. On kyllä luukus. Meneekö noilla? Otetaan puhelin esiin, otetaan kaveri. Tärkeintä se, että joku saa. Varo. Kyllä pistää vauhilla. Sieltä komea. 91. Taas päivän avauskala ja 3. kala kortilla. Noin. Pannaan uima. Toi on varmaan se mikä muu sillä on. Hyvä on. Onnetta. Me ympäri. Vene toiselle. Tuo vene on. Ommitalo. Se on Ota vaan. Oi. Atomikana toimittaa. Vittu, irrotti itsensä. Hyvän näköinen. On isompi mun mielestä. Anta. On mun mielestä isompi kuin se sun. Atomic Chicken. Otetaan suoraan. Mikä mulla on tuo? Ei se oo se sama. Mä mietin, että ne ois
Eikö sä tästäkin silloin naulannut jonnekin? Mä otin tosta sen toisen kalan. Niin, mutta eikö Teemukin ottanut sen jonkun vähän liian pienen? Niin, varmaan. Se oli pidemmän. Tai sitten oot kauppaa. Katsotaan nyt ihan, mä veikkaan, että toi vähän ali. Ei. Koska nyt on pönöitä ainakin otetaan. On. Kerrankin jotain saadaan. No, mutta riittääkö mukaan mitään? Se on sama. Niin. Oh. Ei kun se on Riittää. Riittää. Onko se 10? Oika sen lauta. Joo, otetaan takas huilaa paljon. Jätkät 4, mutta se on yksi enää. Hyvä. Yksi mittari. Niitä Kyllä me nyt oikeesti voidaan kortti saada täyteen. Nyt on siis lähimpänä pitkään aikaa. Pystyykö Teemu mennä taakse? Joo, otan mä pääsen tuolta. Aikaa. Joo, ei se mitään. Tuleeko? Kuva. No niin. Tuntuikaan ihan siltä. Noin kivessä. Luonnollisesti tuntuu. No. Sinne läks. Luontokohtaamiset klipille, kun joutsenet kohtasivat siellä. Lähdetään jatkaa. Mikä meillä on tilanne? Tää on tuolla jonkka. No sulla on semmonen tilanne, mutta paljon meillä on niinku kisatilanne, henkkoht. Mulla 4 vai 5. No 4 kalaa on kortilla ja Sanot heti, että jos et voi jotain nyt vastaan. Mä huudan. Mm. 4 kalaa on kortilla ja mitä meillä oli tulos 353 senttiä tällä hetkellä. Yhteensä. Nurmikko pois. Tilanne päivitys. Otettiin evästauko tähän väliin. Laitettiin sinne tuleet. Hitaasti tulee, mutta tulee. Voiko joku kalaa? Joo. Eväät ois syöty Lähdetään jatkaan kalastamista. Pojat siellä meneekin jo edellä. Niin. Mulla on vissi. Päästään hyvin mennä. Kokeillaan vielä pari paikkaa ja sitten on meidän kisa siinä. Yritetään saada jotakin.
KP 2026 olisi taputeltu nyt ja mitä meillä tuli tuloksiksi? 353 senttiä 4 kalaa kortille. 96, 91, 86 ja 80 ja nyt palattiin takaisin mistä lähettiinkin tähän päivään, niin tähän on ihan hyvä taputella päivä sitten. Nostellaan vene ja lähdetään kotiin.